Hei kaikille! Heidi Elisa tässä. Tervetuloa Puhutaan videosarjan toisen osan pariin. Tässä jaksossa aiheena on käsityöt ja niihin liittyen myös vaatteet, pikamuoti ja vähän aivotutkimuskin. Mikäli te olette nähneet mun aiempia videoita, niin te tiedätte, että mä olen tosiaankin käsityöihminen. Mä neulon, virkkaan, ompelen käsin ja koneella ja oon tehnyt näitä kaikkia oikeastaan ihan pienestä pitäen. Mulla ei ole mitään käsityö- tai vaatealaan liittyvää muodollista koulutusta, vaan sen minkä mä osaan, niin mä oon opetellut kotona, koulussa ja itsekseni käsityölehtien ja netin avulla. Miksi kannattaa harrastaa käsitöitä? Jos ei ole eläissään tarttunut sukkapuikkoihin tai käyttänyt ompelukonetta tai muistaa sellaisesta lähinnä vaan ne muutamat koulun käsityötunnit, jolloin sitä harjoiteltiin, niin ymmärrän, jos ajatus käsitöiden tekemisestä tuntuu liian vaivalloiselta ja vaikealta, jotta sitä voisi harrastaa ihan vaan omaksi huvikseen. Mutta pipojen virkkaaminen ja paitojen ompelu voi olla oikeastaan todella hauskaa ja luovaa toimintaa, kunhan ensin opettelee muutamia perusasioita, jotta pääsee alkuun. Ja käsityöharrastuksesta on myös ihan tutkittua terveydellistä hyötyä. Se parantaa aivojen koordinaatiokykyä, motorisia taitoja, mielialaa, lievittää stressiä ja auttaa keskittymään paremmin. Neulomisen ja virkkaamisen on todettu myös auttavan kroonisen kivun sietämisessä sekä muistin ja muiden kognitiivisten kykyjen ylläpitämisessä ja jopa parantamisessa. Ja tokihan käsityöharrastuksella on myös materiaalinen tavoite, eli korjata tai tehdä itselle tai muille erilaisia vaatteita, koruja, asusteita, kodinkäyttötarvikkeita ja sisustusesineitä. Miksi tehdä vaatteita itse, kun valmiita saa kaupasta? On useampiakin syitä, miksi mä itse nykyään suosin vaatteiden tekemistä itse tai ostamista käytettynä. Ensinnäkin itse tekemällä, jos vaan yhtään tietää mitä tekee, niin saa juuri sen näköisiä, mallisia, kokoisia ja värisiä vaatteita kun itse haluaa. Aika iso bonus. Toiseksi itse tehdyt vaatteet voi olla huomattavastikin kestävämpiä ja siten pitkäikäisempiä kuin kaupasta valmiiksi ostetut vaatteet. Kun itse valitsee materiaalit ja ompelee vaatteen saumat, niin voi vaikuttaa siihen kuinka paljon käyttöä ja pesua vaate kestää. Mulle vaatteiden materiaali on erityisen tärkeä harkinnan ja pohdinnan aihe, koska mulle tulee helposti kylmä ja kuuma. Eli toisin sanoen mä yritän välttää tekokuituja ja suosia luonnonkuituja. Ja muutenkin sellaisia kankaita, jotka tuntuu mukavalta päältä, jotka ei hiosta, jotka ei aiheuta mitään ihoreaktioita ynnä muuta vastaavaa. On totta, että vaatteen tekeminen itse on yleensä huomattavasti vaivalloisempaa ja aikaa vievempää kuin valmiiden vaatteiden ostaminen liikkeestä, saati sitten nettikaupasta. On myöskin totta, että vaatteen tekeminen itse voi tulla kalliimmaksi kuin valmiin vaatteen ostaminen. Materiaalit, kankaat, langat, neulat, puikot, ompelukone saattaa maksaa paljonkin enemmän kuin esimerkiksi halpa muotiketjuista ostetut valmiit vaatteet. Mä itse näen, että se aika ja vaiva ja raha, minkä mä käytän vaatteen tekemiseen omin käsin, maksaa lopulta itsensä takaisin siinä, kuinka miellyttävä se vaate on sekä päällä että peilissä ja myöskin siinä, kuinka eettinen ja ympäristöystävällinen se vaate on. Pikamuotiteollisuuden ongelmista on uutisoitu muutaman viime vuoden sisään niin runsaasti, että luultavasti kaikki jo tässä vaiheessa tietää, miten paljon tekstiilijätettä se ala tuottaa ja miten huonoissa olosuhteissa niitä vaatteita valmistavat ihmiset työskentelee. Mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä vähemmän mä haluan olla mukana tällaisen epäeettisen ja ympäristöä tuhoavan järjestelmän ylläpitämisessä. Mä yritän tällä hetkellä ostaa ylipäätään mahdollisimman vähän uusia vaatteita, paitsi ehkä alusvaatteita ja sukkia. Ja sen sijaan suosin uusien vaatteiden kohdalla itse tekemistä, tai sitten mä ostan mun vaatteet käytettynä kirppareilta. Ylipäätään mä mietin jatkuvasti enemmän sitä, kuinka paljon vaatteita mä oikeasti tarvitsen, koska to be honest, mulla on tälläkin hetkellä kaapeissa monia sellaisia vaatekappaleita ja asusteita, joita mä käytän todella harvoin tai en ole käyttänyt vuosikausiin ollenkaan. Mun mielestä on ihan tervettä ja tervetullutta suhtautua vaatteisiin siten, että jos jotakin vaatetta oikeasti haluaa, niin sitten sen eteen kannattaa nähdä vaivaa. Mistä voi sitten aloittaa, jos ei osaa yhtään mitään? Kannattaa opetella tekemään pieniä helppoja korjaustöitä, joilla jo olemassa olevasta ja ostetusta vaatteesta saa enemmän käyttövuosia irti. Esimerkiksi napin kiinnittäminen ja rikkoutuneen sauman ompeleminen on sellaisia töitä, mihin ei tarvita muuta kuin terävä neula ja ompelulankaa. Jos haluaa kokeilla neulomista tai virkkaamista, niin kannattaa aloittaa kaulaliinasta. Todella helppo ja yksinkertainen vaatekappale. YouTube ja netti ylipäätään on täynnä erilaisia tutoriaaleja ja ohjeita aloitteleville sekä myöskin edistyneemmille neulojille ja virkkaajille.
Monista kirjastoista voi lainata ohjekirjojen ja neulalehtien lisäksi myöskin ompelukoneita. Iso osa tätä käsityöharrastusta on uusien asioiden opettelemista, kokeilemista, harjoittelemista ja mokien tekemistä, joten ei kannata huolestua tai heittää puikkojen urkkaan, jos ensimmäinen yritys ei aina ihan onnistu. Tämä video oli tässä. Kiitos paljon kun jaksoit katsoa tänne asti. Kerro kommenteissa, onko sulla jokin kädentaitoihin liittyvä harrastus ja mikä sua innostaa jatkamaan sen parissa. Seuraava Puhutaan -sarjan osa tulee ensi vuoden puolella. Sitä ennen näen teidät blogeissa ja muissa videoissa. Ensi kertaan!